Mitä toi mittitelukin oli ihan päällikkö äsken justissa. Ei oo enää. Keskellä jää ainakin yksi. Kesken lisää. Mä oon velluis vielä. Rampilta ei näkynyt ketään ainakaan. TV vaan, maybe. Pysykää B-llä vaan jo, mä katson tästä. Joo, ei tässä kattellaan toi. Nyt ne vaihtelee siellä jotain vehjää. Joo, tässä on kesken. Teiltä yksi pois. Kesker 2. Ai perse, hyvä. Tulee B-llä. Ui vittu. Hyvä. Mut se yksi meni tohon päälle. Ei oo päällä ketään. Paitsi tuo oma. Menikö se Aalle nyt sitten? Kovin. Jalun koi. Ei, siellä se on keskellä. Tai en mä tiedä mihin vittu tuo kuoli. Is V-side. Se oli vissiin B, joo. Vittu kuoli hieno. Ai jumalauta.